Miten olla luova ja miten saada luovuus kukkimaan? Se avain, minkä minä olen löytänyt siihen on, että lähtee vaan tekemään. Ostaa ne pensselit tai sen kitaran tai mitä tahansa ja lähtee vaan tekemään. Ilman, että se pitäisi kuulostaa miltään tai näyttää miltään. Minä huomaan, että minulla se on aina tökännyt siihen, että minä olen katsonut jotakin kuvaa, vaikka mikä inspiroi. Ja olen koettanut sitä matkia ja aina se on tökännyt johonkin. Ja sitten on loppunut motivaatio ja kiinnostus, kun ei se näytä samalta ja ei se tunnu hyvältä ja ei siinä ole oikein mitään, mikä innostaisi enää. Ja nyt minä olen ostanut maalit ja olen vaan alkanut sotkea niitä värejä. Niin aivan eri homma. Ja suosittelen kyllä lämpimästi, jos sulla on ollut sama homma, että ei oikein luovuus lähde kukkiin, niin vapauden kautta. Ja ehkä siinä semmonenkin oivallus on auttanut paljon, että kun ei se loppuunsa ole siltä, miltä se näyttää se, mitä on tehnyt, vaan se energia, missä saa olla, kun luo. Ja se, jos ei energia tunnu tutulta, niin se tila, jossa on siinä luovuuden äärellä. Että se on vaan niin ihana tapa viettää tätä elämää täällä. Siinä on vapaus ja rajattomuus. Niin se itsessään on jo niin täyttävää, että se mitä siihen sitten nokaa ettei sattuu syntymään, niin se on ihan toissijasta.